Tervetuloa tähän JYP Akatemia Sapko ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Ottelu päättyi lukemiin 4-0. JYP Akatemian voittoon otetaan valmentajien kommentit ensimmäisenä ja vierasjoukkue Sapkon Janne Sinkkonen. No, 4-0 ei siinä paljon enempää siinä selittämistä. 3-5 peli, yksi tehty maali ja siinä se hyvin pitkälle se meidän ongelma tällä hetkellä on. Onnittelut voittajalle. Kiitoksia. Ja sitten JYP Akatemia ja Jukka Ahvenjärvi. Erittäin hyvä valmistautuminen tähän otteluun. Ja se valmistautuminen alkoi oikeastaan viime viikolla. Eli maanantai-tiistai on tehty kovasti hommia. Ja se ei vielä riittänyt tuossa keskiviikon Joensuun pelissä. Ja matkaa on tehty perjantaihin asti. Ja alkuviikosta tehty työ näkyy. Kiitän pelaajia erittäin paljon siitä sitoutumista, mitä ne on tämän viikon aikana tehnyt tuon joukkueen pelaamisen eteen. Ja tuo moraali, millä tänään siellä luisteltiin ja tehtiin sitä työtä, niin se oli kiitettävä arvosta. Tärkeää on tietenkin muistaa se, että 50 ottelua on vielä jäljellä ja matka jatkuu eteenpäin ja meidän pitää pysyä vahvasti noissa asioissa ja uskoa siihen oman työhön. Ja ne tärkeät elementit siellä tänään näkyy, hyvä liike, hyvät syöttöketjut ja sitten vielä iloinen asia tietenkin, että meidän ylivoima pelaaminen, niin pystyttiin niistä tekemään maaleja, niin se on aina hieno asia. Ne on kuitenkin sitten loppujen lopuksi ratkaisee näitä pelejä, tiukkoja pelejä aina. Ja numerot oli mitä oli. Se ei koskaan kerro ihan koko totuutta koko pelistä ja koko ajan joutuu olemaan varpaillaan. Sapko on vaarallinen joukkue kääntää tuota peliä ja vaati huolellisuutta ja kärsivällisyyttä pelata se 60 minuuttia loppuun asti. Ja Antti Lehtonen, huikea peli tänään maalissa, eli otti ne vastustajan ylivoimat sieltä paikat pois ja kannatteli meitä tärkeillä hetkillä siellä. Ja sitten tietenkin meidän ykköskentä vahva pelisuoritus tänään, mutta myös sitten ensimmäisen maalin kapelimestarit meidän kenttä. Saramäki ja Kanninen ja Tiala niin osoitti sen, että ovat ansainneet paikkansa ja ovat valmiita tekemään joukkueen töitä. Ja 3 pistettä ollaan siitä tyytyväisiä ja otetaan ilolla ne matkaa ja jatketaan matkaa ensi viikko. Kiitos. Kiitoksia valmentajille ja jos tässä vaiheessa nyt on medialla lehdistöllä jotain kysyttävää, niin kysyttäviä voi esittää. Jos ei kysyttäviä sen kummemmin ole, niin toivotan Sapkolle oikein hyvää kotimatkaa ja kaikille muille myöskin. Kiitos.